nyt reffiemme välipalaksi on hedelmiä! Tehdään hedelmävartaita! Wow! Näyttää miauhtavalta! Katsokaapa tätä! Se on banaaniauto! Minäkin haluan tehdä! Minä myös! Ja minä! Hä? Hile? Mutta he eivät noudata listaani. Tiedän. Hengitetään syvään. Tule mukaan. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos. Auttoiko? Vähän. Vroom! Piip, piip. Jee! Hedelmäautot näyttävät kyllä hauskoilta. Hei! Siitä sainkin idean. Vim, vim. Mitä jos rakennetaan uudelleista ajorata? Jee! Joo! Joo! No niin, hedelmäautoralli alkaa. Paikoillanne, valmiina. Banaanirenkaat ottavat kurvit todella liukkaasti. Keksiliini tulee! Ja siinähän menee! Muuttavat aivan perässä. Leivis, keikki, marispaadi ja keksiliini. Jee! Ajoitte hienosti! Kisa oli todella tiukka. Jokainen kisaaja saa hedelmävartaan. Jee! Kiitos, Hile-serkku! Herkullista! No niin, kakkuserkut, listalla on vielä yksi asia. Nimittäin satutunti lepakatin kanssa! Jee! Kakkuset, makuuhuoneeseen!